Hei, olen Sami. Tämä oli sormeni. Tervetuloa seikkailuihin. Hei, olen Sami. Olen oppaanasi. Mun on pakko sanoa, että aika usein meikäläinen kyllä inhoaa pitsaamista. Tällainen robottimaisesti toisteltu hissipuhetyylinen myyntihöpötys ei vakuuta kyllä oikeastaan ketään. Pitsaamista opetetaan tosi paljon esimerkiksi kiihdyttämöissä, viihdyttämöissä, munimoissa ja muissa tällaisissa startup-hautomoissa. Sieltä tulee aika paljon sellaisia nuoria yrittäjiä, jotka osaa hyvinkin samalla tavalla kaikki kertoa omasta yrityksestään ne perusasiat ja jankata samoja voimasanoja. Parhaiten pitsaus toimii silloin, kun tapaat sijoittajan ja kerrot ihan aidosti, mistä sinä itse olet kiinnostunut omassa yrityksessäsi. Pystyt kertomaan myös sen, mikä on sun unelmas ja tavoitteesi, ja pystyt myös vakuuttamaan omalla persoonallasi, omalla osaamisellasi ja omalla nöyryydelläsi sen sijoittajan, että juuri sinä olet oikea toteuttamaan tämän unelman. Pitsaamista voi verrata vähän pokaamiseen. Aikoinaan kun olin aktiivinen yöelämässä, niin mun yksi paras laini, no jos nyt joku joskus toimi, niin tää saattoi joskus toimia, oli baaritiskillä sanoa kauniille naiselle, väistä. Ja sitä seurasi tietysti se, että Mimmi kysyi, että kuka sä oikein luulet olevas, kun sä mua käskettäis väistämään. Ja siihen piti vastata, että eikö mä halua vaan tämän bissen tästä. Ja kiinnostus oli taattu. Sama homma toimii sijoittajien kanssa. On saanut itse urallani muutamankin korkean profiilin sijoittajan kiinnostumaan sanomalla, tämä meidän business on kyllä sulle varmaan vähän liian hurja ja jännittävä, että ei ehkä edes jutella tästä. Jonka jälkeen tämä sijoittaja sanoo, kerro lisää. Mutta jos olisin mennyt, anteeksi, saanko kertoa sinulle minun bisneksestäni anteeksi, niin homma olisi ollut silleen, että mulla on vähän kiire tässä. Ja mitä kun tulee Slashiin ekaa kertaa, niin pitää vaan ehkä heittäytyä sille kokemukselle. Siihen ei voi oikein mitään erityisiä sääntöjä olla. Ja sitten yksi ehkä sellainen juttu, että ei yritä esittää mitään, vaan yrittää vaan, että mistä itse on kiinnostunut. Vaikka olisi kiinnostunut vaikka koirista, niin täällä löytyy varmasti joku koirastartuppi. Ja sitten sen kanssa voi jutella siitä, että mistä oikeasti on kiinnostunut ja tietää. Ja sitten pääsee aitoon dialogiin, pääsee aidosti vaihtelemaan ideoita ja voi ehkä antaa ja saada niin kun ideoita. No, täällä on tätä jengiä, voi suunnitella tapaavansa vaikka ketä. Ja sit tapaa jo tapaa. It saves your energy, your money, it might save your home or even your life. And as a bonus, it charges your phone much faster than normal charges. Jumalauta kun jännitti mennä tuonne lavalle. Jännitti jo ennen mennä tuonne backstageille. Jännitti oikeastaan siis jo eilen illalla, kun oli menossa nukkumaan, kun tämmöisen muutaman minuutin pitsauksen takia. Sama pitsi, minkä mä oon vetänyt jo 10 kertoja ties missä tapahtumissa. Mutta jostain syystä vaan nyt jännitti niin perkuleesti. En tiedä, johtuiko tästä, kun on tää Slash, ja täällä on niin perkuleesti porukkaa ja nimenomaan sitä sijoittajaporukkaa, kelle tästä pitäisikin kertoa. Vai mistä johtuu, mutta... Kello on 6:30 illalla. Viimeinen pitsaus. Mulla alkaa 1,5 tunnin päästä. Väsyttää. Ei tajua jännittää. Fortumin tapahtumassa Fortumille pitsataan uusia tuotteita myyntiin. Nyt otetaan voitto kotiin.
thanks for my behalf as well. It was a very good presentation as well. One of the thoughts that popped into my mind, and you showed the picture of fire there as well, and sort of probably if you look at the causes of the fire, probably the biggest ones are your dishing and washing machines. Could this technology be applied to those fields as well from the safety perspective? Yeah, this same technology can be used in many different kind of home electronics. Tämä oli ihan rento esitys. Ehkä tällä väsymyksellä oli osuutta asiaa, kun meni näin rennosti. Asmo ei voittanut Fortumin pitchiä, mutta esitys herätti kiinnostusta ja keräsi kehuja. Tämä video on semmoinen kasvutarina, missä pikkujuniorista kasvaa sitten kyseisen herrasmiehen näköinen pelimies. Ja tässä kuvataan video alku ja loppu. Eli tässä kohtauksessa päänäyttelijä on keskittynyt Game 7 on alkamassa ja se lähtee kopista ulospäin. Ja sitten kun se avataan pukukopin ove, mikä menee käytävälle, niin se muuttuu lapseksi. Ja lapsi on menossa ekoja kertoja jäälle ja se ei ole kovin hyvä vielä. Ja sitten se kehittyy siinä, vähän maskia naamaa. Kehittyy sitten jatkuvasti ja treenaa kovasti ja päättää olla paras ja merkkaa tietenkin kaikki asiat havusporttiin ja havusportista seurattaa sen kehitystä ja se vertaa itsensä muihin ja tuon aika paljon sovelluksen asioita esille. Joo, tässä sitä vaan uhraudutta niin sovelluksen takia lyödä rojuja niskaan. Lähdetään kohta käytävälle ihmettelemään. Siellä on Juuso ja siinä on meidän loistava avustaja Hene sitten. Hene myöskin pitää mennä Maijaan Helsingissä, kun ollaan täällä. Tässä on hyvä puoli se, että niin kerran elämässä saa näyttää tässä pelimiehen. Niinpä! Nyt valmistaudutaan kuvaamaan videon ehdotonta kliimaksia, eli tämä meidän päänäyttelijä kävelee tätä käytävää pitkin ja takana on sitten Hartwallia, niin mestarit järjestää ilotulitusta ja savuja, pommeja, faneja ja ihan mitä vaan. Nyt on jotakin saatu ilmeisesti aikaiseksi, ainakin jo Jannut pakkaa autot ja kai ne karkkuun lähtee. Että niin. Nyt on sitä Hartwallin osuus aika lailla purkissa, vai mitä Ulla? Joo, purkissa ja ajalla ollaan. Kyllä, totta kai. Ja nyt lähdetään yläkertaa syömään. Palringo kasvaa Suomen päässä ja tiimiin saadaan uusia työntekijöitä. Mä oon Henna ja nyt sit eka päivää täällä Palringolla. Designeriksi tulin ihan tarkkaan, en vielä tiedä mitä teen, mutta designeri valmistaa, että käytettävyys on esimerkiksi kunnossa ja asiat toimii keskenään ja se peli pysyy hauskana ja miljoona pientä muuta asiaa siinä ohella, että saa pohtia aika useita asioita samaan aikaan aina kun miettii. En ole tuntenut Palringon pelejä kauheasti, että sit kun kuulin siitä ja puhuin heidän kanssa kun tavattiin, niin sitten sen jälkeen kävin testaamassa. Et vähän jännä nähdä nyt, että mitä pääsee tekemään. Internet on täynnä erilaisia listoja, minkälaisia ihmisiä tarvitaan, jotta saadaan menestyvä startup-yritys pystyyn. Suurin osa näistä listoista on paskaa. Morjesta, Virtasen Matti. Mä oon tullut pelialalle oikeastaan niin kuin intohimon kautta. Että mä oon nuoresta pitäen niin kuin tykännyt pelaa paljon. Ja alun perin mä kävin sähköisen kouluun ja se ei oikein ollut ihan mun juttu sitten. Ja mietin, että mitähän sitä pitäisi lähteä tekemään. Ja sitten, no totta kai jotain semmoista, että niin kuin mitä tykkää tehdä ja aina niin tää on ollut semmoinen harrastus ja mikä on sen parempaa kuin päästä tekemään töitä semmoisen asian kanssa, mitä rakastaa. Ja kävin sitten uuden koulun ja olin tuossa 2,5 vuotta Roviolla ja nyt päätin lähteä kokeilemaan uusia tuulia ja tällainen tulin sitten nyt ensimmäistä päivää Palringolla ja tällainen tuli johtamaan pelitestaamista. Ja tässä näin nyt alkuun laitetaan tunnukset sun muut käyntiin ja katsotaan, että mitä voisi tehdä ensimmäisenä. Palringon pelit ei ollut mulle entuudestaan tuttuja, että kun löysin firman, niin kävin lataamassa
applikaatioon ja vähän tutustua, että minkälainen tää on. Ja mä eka mietin, että mikä niinku se potentiaali siinä on, mutta monesti mä oon huomannut, että esimerkiksi pelejä, mitä mä oon pelannut, Massive Monin pelejä, mistä löytyy myös niinku vastaavanlaisia communityjä, missä voi keskustella keskenään, niin usein sinne tuodaan jotain, millä niinku voidaan pelata keskenään sinä aikana, kun se pääpeli on sivussa, vähän niinku tappaa aikaa. Ja sitten mä niinku tajusin myös sen potentiaalin, että kyllä, jos mä itsekin pelaan sitä jo vähän huomaamatta jotain vastaavanlaisia pelejä, niin miksei niinku muutenkin. Startup-yritys saa alkunsa yleensä yhden ihmisen visiosta ja ideasta. Kun tämä yksi ihminen saa sen idean, se ei voi toteuttaa sitä yksin. Se tarvii apuja. Se alkaa etsiä ympärilleen tyyppejä, jotka osaa asioita, joita tämä tyyppi ei osaa itse. Mahdollisimman kovia tyyppejä. Jos ajatellaan vaikka peli- tai kuluttajainternet-firmaa, niin usein tarvitaan joku, joka on markkinointi- ja bisneshenkinen, joku, joka osaa koodata ja joku, joka osaa tehdä hyvin graffaa tai muuta tällaista artsua-kamaa. Näistä noin 3 ihmisestä yleensä muodostuu porukka, jotka kutsuvat itseään foundereiksi. Nämä founderit, eri perustajat, perustavat yrityksen, joka alkaa tekemään sit tosissaan hommia yhteisen unelman eteen. Ensi kerralla taas trombataan. Uusi Trombaajat-jakso joka tiistai ja perjantai. Muina aikoina myös somessa.